Morjesta! Se on Big Money Majuri, Bomb Squad, Maamiina Majuri, New Yorkissa, Times Squarella, paikallinen Pyynikin tori, Heinätori. Tää ollaan, hyvä meininki. Kaikki rahat palanu. Ei niinku budjetista tietoakaan enää. Niinku tiiäksä, thousands and thousands, tiiäksä, make it rain. Rahaa palaa niinku se yksi kotkalaulo. Ollaan oltu, käytiin Philissä. Made in America -festivaalit, siellä oli vähän Drakea, Jay-Z:tä, Run-DMC:tä, Odd Future, Pearl Jam, mitä siellä oli, hyvä meininki. Nykissä ollaan vaan vittu syöty ja juotu ja vittu life's good, kaikki on vittu upeaa. Vituttaa vähän sen tulla sinne Suomeen, saatana sihan perseeseen ja täältä vittu. Pieni kulttuurisokki, mutta ei mitään, pakko sinne on palata arkeen, tiiäksä. On my grind, on my hustle, let's do this. Ei mitään, jos on pojilla rahaa, tiiäksä, ja aikaa, tulkaa käymään Nykissä, upea kaupunki, tiiäksä. Mun koti, tiiäksä. My hood! Ei mitään. My hood.